Olipa kerran kolme pientä nallea. Mustikka, myrsky ja ruska. Mustikka rakasti kilpailuja. Hei, heitetään kilpaa käpyä, kuka heittää pisimmälle, mustikka ehdotti. Ja niin pikkukarhut heittivät. Mustikan käpy lensi pisimmälle. Oh jee, minä voitin. Sitten mustikka ehdotti. Hei, loikataan kaikki niin pitkälle kuin mahdollista. Ja niin pikkukarhut loikkasivat. Mustikka loikkasi tosi pitkälle. Sitten ruska. Wow! Ja lopuksi myrsky. Wow! Ho-ho, minä voitin taas, huusi mustikka. Sitten myrsky ehdotti. Hei, seistään kaikki yhdellä tassulla. Ja myrsky ja ruska seisoivat yhdellä tassulla tosi pitkään, ainakin minuutin. Mutta mustikka putosi saman tien kaikille neljälle tassulleen. Tasapeli, sanoivat myrsky ja ruska. Mutta mustikka alkoi murjottaa. Tämä oli ihan typerä juttu. Eikä se suostunut tekemään enää yhtään mitään. Voi ei. Tarvitsisikohan mustikka hiukan apua? Mitä luulet? Siltä näyttää. Huhuu, mustikka. Mitä kuuluu? Myrsky ja ruska keksivät ihan tyhmiä leikkejä. Ai jaa. Onko jotakin tapahtunut? Minä hävisin. Aivan, sinä hävisit. Miltä se tuntuu, se häviäminen? Minun tekisi mieli hyppiä kaikki lyttyyn. Hei, me olemme tässä sinun kanssasi. Kun sinä tunnet sitä aika kurjaa häviämisen tunnetta, niin sinun ei tarvitse tuntea sitä yksin. Minä olen maailman huonoin. Kukaan ei enää ikinä tykkää minusta. Nyt tulee jo vähän parempi olo. No hyvä juttu. Ja niin siinä kävi, että mustikka ehdotti itse, että pikkukarhut voisivat leikkiä jotain sellaista toisenlaista leikkiä, missä ei ole voittajia ja häviäjiä, vaan leikitään yhdessä. Ja niin pikkukarhut rakensivat hienon majan puuhun. Ja sen pituinen se.